Tämä koko aika, kun olen YouTubea tehnyt, niin mulla on ollut käytössä Broidin vanha peliläppäri ja sillä on kaikki editit tehty ja ei oikeastaan ollut mitään muuta käyttöä koneelle. Mutta nyt olisi aika päivittää se. Eilen käytiin tosiaan tsekkaamassa pöytäkoneen ja tänään mennään katsomaan näyttöä ja tuolle ja sen semmoista. Tuossa on joku vanha peliläppäri, millä on tehty ja aina kesken kaiken kun editoi, niin välillä ohjelma kaatuu ja jää tallentamatta ja joutuu taas aloittaa uudestaan, mutta toivottavasti jatkossa ei ole sitä ongelmaa. Pikkuhiljaa setti päivitetty. Tsekataan mitä kaikkea tähän tulikaan. Elikkä tietokoneeksi valikoitui toi Lenovon Legion T5R5. Mulla ei oikeesti mitään hajua noista, mä vaan otin jonkun. Millä sais mahdollisesti pyöritettyä sitten editointia hyvin. Ja sitten näytöksi valikoitui kans toi Lenovon näyttö 34-tuumainen. Ja mä halusin tämmösen kaarevan. Ja mun mielestä toi näyttää siistiltä. Sitten näppäimistä tosiaan päivitettiin, mikä tää onkaan, Razerin Kynosa V2. Joku tommonen. Ja mä halusin semmosen, että ei lähde semmoista hullua meteliä, kun painaa Pöytä vaihtui vähän isompaa. Toi oli jostain Jyskistä ja sitten toi tuoli vaihtui kans, niin tää oli kans Jyskistä. Mut joo, tämmönen kokoonpano, millä ois ajatus sitten editoida jatkossa. Täällä tosiaan on aikaisemmin tehty kaikki videot ja ei toivottavasti tarvi enää tätä käyttää. Ajokelit rupeaa olemaan näiden harrasteautojen kanssa pikkuhiljaa niin kuin loppumaisillaan. Todennäköisesti vielä tällä viikolla, jos tulee joku hyvä päivä tai on tuo MLV ja katsotaan jos päästään siellä käymään, niin silloin mennään Chaserilla ja Inka ehkä käy Markilla joku ilta tossa vielä ajelee. Sitten olisi ajatus laittaa nää seisontaa. Tässä nyt kaksi autoa sisällä, niin kyllä tää tosi hyvin on tilaa vielä tehdä. Ei oo niin ahtaasti nää tässä. Mun pitää kaikki ylimääräiset tavarat vielä laittaa järjestykseen. Täällä on oikeesti tosi sotkusta. Mä kelläsin joku ilta järjestää nää tallit kondikseen. Niin on sit taas kiva tehdä, kun kaikki on järjestyksessä. Chaseri on hommattu erikoiskilvet. Ja Markkiin kans tuli nyt hommattu erikoiskilvet. Ei oo siis noin kyseiset. Vaan ihan toisaalta tulossa. Ne on käsittelyssä vielä. Mut heittäkää ihmeessä kommentti, että mitä veikkaatte, että mitkä kilvet tähän Markkiin on niinku tulossa. Ihan rohkeesti vaan arvauksia. Tosiaan Inka Markissa ja mun Chaseris on vaihdekepin nupit, we are likewise'in ja tilattiin vähän osia siihen lisää. Voitais katsoa vähän yhdessä, että minkälaista kilvettä sieltä tuli nyt. Joo, elikkä vaihdekepin jatkopala. Tuli tämmönen pidempi malli. Ja sitten tuli tämmönen lyhyempi malli. Ja tää lyhyempi malli olisi tarkoitus sovittaa tuohon Mark 2. Ja tää pidempi kokeilla tuon Chaseriin. Teeman väliksi oli alustavasti hommattu vähän turkoosia. Niin otettiin se vaihdenupin päällä oleva kappale sitten pinkillä. Ajatukset on, että se teeman väri muuttuu siihen pinkkiin sitten. Semmonen. Muutama adapteri. Käsijarrukahva päätyy. Niin siinä oli kans vaihdettu tosiaan se nappi. Se on turkoosi tällä hetkellä. Pinkki ei ollut saatavilla, niin otin tämmösen mustan. Omaan autoon mä en ollut ottanut tämmöstä adapteria, mikä tulee siihen vaihdekepin nuppiin. Niin tähän adapteriin saadaan sitten vaihdekepin pussi kiinni. Ja tosiaan nekin on tilattu molempiin autoihin. Ja katsotaan sitten kun ne saapuu, että minkälaista siellä tuli. Mut joo, siinä olisi pari hilpettä. Yes.
siihen pikku apulainen. Se olisi aika lailla niin kuin Chaserin osalta hajo tällä kaudella siinä jäänyt talveksi seisomaan. Tämä olisi sitten ajatus laitella nyt talven yli taas ja siellä on se etuakselisto sitten seuraavaksi edes. Ja loppuosa maalata sitten tuolta alusta puolelta. Ne on niin kuin ensimmäinen homma, mitä siihen tulee. Eli kaikki puslat vaihdetaan, kaikki nivelet ja sen semmoset, mitä viimeksi tehtiin taakse. Mä en ole täysin varma, että aikooks Inka vielä tällä Markilla ajaa tässä joku päivä. Mutta sekin tässä pikkuhiljaa jää seisomaan ja tää pitäisi niinku ylimaalauttaa sitten tässä talven aikana. Heti kun se väri saa siihen päätettyyn, niin saadaan toi auto mahdollisesti maalaamon puolella. Tällä viikolla mä oon ajanut tällä pidemmällä varrella. Tää ei ole vielä kunnolla laitettu tänne kiinni, koska se uusi vaihdekepipussi siihen tulee, niin se irrottaa vielä siitä. Mutta jotenkin paljon smoothimpi on laittaa tällä vaihteet sisään. Ei siinä ole mitään semmoista erikoista ihmeempää viivettäkään sen suhteen, että maksaa kuin niinku herjäisi sieltä, koska siellä on arvot säädetty sillä, että jos on liian hidas vaihto, niin sitten se vikavalo niin sanotusti syttyy sinne. Ja tässä on tosiaan vaihdeväli lyhen, niin on laitettu sillä aikoinaan, niin tääkään ei ole niin soppakauha. Mä tykkään tosi paljon. Tää niinku omaa tarpeeseen soveltuu paljon paremmin, mitä se oli täällä alhaalla. Oon tosi tyytyväinen tähän hankintaan. Talven aikana katsoin myös penkin asentoa vähän taaksepäin, koska mulla on tällä hetkellä aika koukussa jalat, niin sais sitä etäisyyttä siitä sitten vähän mieluisammaksi. Ja tässä Markissa on kans tuo nuppi paikallaan ja tuo vähän lyhyempi adapteri siinä. Ja tossa tuo käsijarrukahvan nappi vaihdettu. Penkit tulee tähän vaihtumaan, eli toi Pride-penkki menee eteenpäin ja molemmat penkit tulee tähän vaihtumaan tästä talven aikana. Ne on tässä tilattu. Ja muutenkin täältä sisältä sitten hakee tyylisuuntaa vähän siihen suuntaan, mihin Inka haluaa ja siitä saadaan sitten paljon mieluisampi. Ja sisätilat tosiaan vaikuttaa mun mielestä viihtyvyyteen tosi paljon siihen, että tykkää autosta. Chaserin suhteen, kun sisältä on saanut vähän omanlaiseksi, niin siinä on hyvä fiilis ajaa sitä autoa. Mulle se merkkaa aika paljon. Tässä sitten haetaan sitä tyyliä vähän senlaiseksi, minkälaista Inko haluaa siihen. Kilpien suhteen sai päätöksen, eli ne on ihan myönnetty, mitkä mä siihen hain. Ja siinä nyt menee about pari viikkoa, että ne kilvet sitten saapuu konttorille. Ja nämä kilvet sitten pitää palauttaa sinne. Ja heittäkää ihmeessä vielä arvauksia, jos et vielä heittänyt, että mitä tähän tulee. Mut joo, Bemari on tuolla toisessa tallissa, missä on nosturi. Nää kaksi jää tänne. Tässä on ilmalämpöpumppu, tää pysyy lämpöisenä tää talli. Ja tässä on sitten ajatus tehdäkin. Bemarille ei ole ajatus tehdä tässä mitään oikeastaan talven aikana. Mut ei siinä oikeastaan, minä kiitän, että katsoit videoon ja laita kanavan tilaukseen, jos haluat jatkossa nähdä meikäläiset tekemistä näiden autojen parissa ja muutenkin mun arkeen. Ei mulla oikeastaan muuta, nähdään taas viikon päästä ja sä täällä terää sitten moro.